Mitä mun pitää sanoa aluksi? Ei se pitäisi olla ongelma. Hyvä alkosvinkki. Morjens. Sinä olet oletettavasti ainakin painanut joko tarkoituksella tai vahingossa play-nappia. Ja siitä syystä sinä näet tämän. Eikä. Viimeksi tein samanlaisen videon tänä pääsiäisenä. Ja siitä on kulunut liian paljon aikaa, joten minun piti ostaa uusi pullo, jossa on nestettä. Mutta koska nyt on vasta todellinen juhlahetki, ja se on vappu, eikä se ole pimiä, se on valoisa. Aurinko paistaa, ihan kenet tahansa. Tämä mainostetaan kaikille, siis pelkästään katsojille, ei kaikille. Tämä on pullo. Ja se riittää. Rehellinen täytyy olla. Ja tämä on parempi, että tehdään, jos kamera ei ole päällä. Tämä on siis mehukatin, ei minkä tahansa katin, vaan mehukatin. Simaa. Kalastajallahan se on siimaa. Ja mun piti vielä sanoa, mun piti esitellä tää oikein kunnolta pulla. Tästä saa 40 sentin. Ei sitä vaan panttia. Ja vittu. Anteeksi. Mun tuli taas huonot jutut, ei anteeksi, paremmat jutut mieleen, mitä ei saa sanoa kameralle. Ainakaan sen takia, koska tää on alkoholitonta. Noniin. Tämä on siis mehukatti niminen pullo. Ja se sisältää nyt poikkeuksellisesti, mun täytyy katsoa sieltä ruudusta, mihin mä osoitan, Sima. Toi oli vaikea selittää jopa itselle. Noniin. Mutta nyt siis korkataan. Tästä tulee pitkä video. Niinhän vappui, uuden vappu. Noniin. Sihisee. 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 Pieni sihinä. Ei vielä. Kiitos. Noniin. Tätä, siis korkin saa avata, mutta tätä ei saa, jos on muita lähettyvillä tai muut juovat samasta pullosta. Niin tätä ei saa tehdä. Tai ei laki sitä kiellä, mutta se ei kuulu hyviin tapoihin. Mutta koska minä olen tänään yksin, vappuna, kiitos, niin minä maistan, mä en halua tuhlata laseja nyt, niin enkä puhu silmälaseista, niitä voi tuhlata. Nyt tätä riittää vielä, kun innostun seuraavan kerran yhtä paljon. No, helvetin korkeita aina mennä kiinni. Hei, kuinka päin se meni? Noin, nyt.
äkkiä kiinni, ettei kukaan huomannut. No niin, kiitos. Nyt mä jatkaa enempää. Hyvää vappua, toivon minä.